Hashtag OG-studiot. Nyt on nimittäin todella liikkuva studio, mobiilistudio. Tässä ollaan matkalla, toistetaanpa sanaa studio, eli Maikkarin studioille Mertaranta-mestarin kanssa. Pitäisi vääntää vähän jonkinlaista analyysiä olympialaisista, erityisesti sitten tuotekehitykseen liittyvistä asioista, jotenka niistä ei tässä videolla hirveästi, vaan niistä sitten lisää MTV-uutiset, tai siis Urheilu Extrassa sunnuntai-iltana tällä viikolla, mikähän se päivä on, 22. päivä elokuuta, mutta siellä siis lisää, olkoon tämä mainos myös Urheilu Extra-lähetykselle. Mutta siis viimeinen OG Studiot-video, ja tässä on siis muutama päivä mennyt siitä, kun olympialaiset loppuu, ja tässä on mietiskellyt itse erilaisia asioita, mikä liittyy olympialaisiin. Ja videon aiheeksi ehkä saattaa tulla olympialaiset epäkohdat, ja liittyen tietysti Tokion kisoihin, mutta ihan tällainen perinteisellä paperitavalla, niin täällä on muutamia asioita, mitä mä oon laittanut itselleni ylös, mistä mä ajattelin, että puhuu tähän videolle ja saadaan keskustelua käyntiin. Osa näistä on hyvinkin minua häiritseviä asioita, epäkohtia, saattaa olla jotain muutakin, mutta saahan niistä ainakin keskustelua. Ja aloitetaanpa siitä, kun tässä kuitenkin nytten olympialaisetkin siirtyivät koronan takia, niin otetaan koronasta pari pientä nostoa. En meinaa paljon puhua koronasta, koska aihe on perseestä. No, mutta joka tapauksessa. En tiedä, ihmettelikö kukaan muu, mutta ainakin itse ihmettelin aika pirusti tuota maskikäytäntöä tuolla olympialaisissa. Otetaan nyt vaikka sitten palkintojen jako hyvänä esimerkkinä tai huonona esimerkkinä, että palkintojen jakoon kyllä mentiin maskit naamalla. Silloin se varmaan se virushyppi ja pomppii hirveätä vauhtia sieltä katsomosta, jossa ei ketään ole, eikä muutenkaan ihmisiä. Kaikki vissiin piti olla rokotettujakin. No, se sinänsä siitä, mutta sitten kun otettiin valokuvia, niin sitten ne maskit lähti pois. Eli siinä varmaan joku aikaikkuna, että tiettynä aikana ne ei virukset pompin naamalle eikä naamalta pois. No, se siitä, mutta koronasta toinen asia. Mä en nyt ihan varma, ihan oikeesti. Sam Kendricks, elämänsä paras paikka olympialaisissa, sopivassa iässä, ja sit saat korona tartunnan, eli sä et ole korona sairas, niin sit sulta kielletään kilpaileminen ja poistetaan kilpailupaikalta. Niin kuin mä en jaksa ymmärtää. Tietysti hyvä on jeesustella niitä, ketkä jos ne tilanteessa, että elämänsä tärkein hetki menee hukkaan sen takia, että ei ole sairas, mutta on todettu joku tartunta. No, käydään keskustelu siitä. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että perseestä. No, sitten mennään ulkokorona-asioihin. Parissakin juoksussa kävi niin, että kaatumisten seurauksena protestin kautta päästiin jatkokierroksille tai finaaliin. Esimerkkinä vaikka Nigel Amos kaatui, ei omaa syytään, mutta kaatui kuitenkin. Ja sitä nyt ainakin itse mietin sitten, että missä menee se raja, että kuka pitäisi jatkoon päästä, jos sattuu joku haveri siinä kilpailussa. Se on aikamoinen Pandoran lipas itse asiassa. Eli jos kaadut, joku kaataa sut, pääsetkö jatkoon, mutta jos kaadut itse, niin mitä sitten? Voiko siihen kuitenkin olla joku asia, joka on vaikuttanut siihen sun kaatumiseen niin, että pitäisi päästä jatkoon? Tai mitäs jos tulee ihan hirveä vastatuulipuuska, pitäisikö sit päästä jatkoon, kun kumminkin oli oletettavaa, että jos olisi ollut vähemmän sitä vastatuulta, niin olisi päässyt jatkoon. Tämä on mun mielestä niin kuin semmoinen Pandoran lipas, mitä ei pitäisi oikeasti aukoa. Se on harmittavaa, että tapahtuu havereita, vaikka kaatumisia kestävyysjuoksuissa tai muissa. Mutta no, käydäänpä siitäkin keskustelua. Mitä mieltä sä oot? Okei, no sitten. Mennään televisioasioihin tai kuvausjuttuihin. Mä ihmettelen suuresti sitä, että nyt joissakin ylelähetyksissä oli jo sitä niin kuin pippiä, eli picture in picture,
tyyppisesti tai kaksi pienempää kuvaa ja sitten niitä niin sanotusti vaihdeltiin, että pystyi näkemään siitä. Mutta kun stadionilla kuitenkin tapahtuu koko ajan, että arvokisoissa vähän vähemmän tapahtuu yhtä aikaa kuin jossakin vaikka timanttiliigassa, missä on monen monta lajia yhtä aikaa käynnissä, mutta arvokisoissa erityisesti, niin olisipa kivaa, että näkisi niitä lajeja ja saataisiin tietynlainen draaman kaari oikeasti per laji, varsinkin koskee kenttälajeja. Se ei ketään haittaisi oikeasti, jos käväistäisi nopeasti aina jossakin lajissa. Varsinkin jos ne kuvaruutugraffat olisi oikeasti semmosia, mitä nykyaika antaa mahdollista tehdä. Minkä takia, kun tulee joku ruutu, miksei siinä näy heti lajin tilannetta? Tai sitä, että paljonko on matkaa karsintarajaan vielä, tai mikä on väliaika, juokseva aika, miten menee koko ajan siinä, paljonko matkaa on, mikä on ennuste siitä, että jos tätä vauhtia jatketaan, niin paljonko tulee vaikka 10 000 ajaksi, niin edespäin, niin edespäin. Info peliin. Hei, come on, World Athletics ja televisioyhtiöt ja ketkä kaikki ne tätä hommaa tuottaa. Voisi käydä ehkä katsomassa formulasta, siellä on aika paljon muuten informaatiota. Onko se niin vaikeaa tehdä myös yleisurheiluun? Just asking. Mitäs mieltä sä oot siitä? No niin, no sitten. 10 venäläistä per urheilulaji. Yleisurheilussa vissiin oli 10 venäläistä urheilijaa. Kuka helvetti ne 10 valitsi sinne? Millä perusteella? Miksi ei se ollut 5? Tai miksi ei se ollut 15? Miksi just 10? Ja tässä nyt, jos on joku kollektiivinen bänni olemassa, että Venäjä ei saa edustaa kisoissa, edustaa vain Venäjän olympiakomitea tai jotain, niin mun mielestä on naurettavaa pelleilyä, ihan niin kuin oikeesti. Mut mitä mieltä sä oot? Nostaapa siitäkin vähän keskustelua, ei tätä enempää alustetta, mutta onko se oikein, että venäläisiä urheilijoita on ollenkaan kisoissa? Ja onko määrä 10 per laji nyt jollakin tavalla perusteltu, tai mikä se perustelu on? Vai pitäisikö se nyt olla sillä tavalla, että jos sä pystyt oikeasti todistamaan, että sä et kuulu venäläiseen doping-ohjelmaan, niin sun pitäisi saada kisata. Vaikka yleisurussa sitten 47 sellaista urheilijaa Venäjältä, jotka pystyy tämän aukottomasti todistamaan. Okei, pari juttua vielä. Otetaanpa semmonen, että mitä helvettiä, minkä takia 2020 tulokset ei olleet valideja tulosrajoja? Esimerkiksi vaikka Aaron Kankaan kohdalla jäi moukarikisa käymättä sen takia. Miksi 2019? No sen mä tavallaan ymmärrän, että 2019, koska olympialaiset siirtyi viime vuodelta tälle vuodelle. Mutta sitä mä en ymmärrä ollenkaan, että 2020 tuloksia ei hyväksytty tulosrajoiksi. Erittäin hölmöä. Toivottavasti koskaan ei tule tämmöistä tilannetta enää tulevaisuudessa, koska tuo oli mun mielestä niin kuin tosi huono ratkaisu. All right. No sitten vielä mennään, nimittäin rupeaa lämpiään tämä kone. Ja nyt mennään sitten semmoiseen asiaan, että excuse me, ihan oikeesti. 400, 800 tonni 500 on ne lajit, missä ylimääräistä testosteronista apua naisurheilijoille. Hei, kiss my, joo, sitä just backside, ihan älytöntä. Et niin kuin satasella ja kakkosella, jos puhutaan juoksumatkoista, tai sitten pidemmillä matkoilla ei mitään hyötyä siitä, että on testosteronia pystyy palautumaan paremmin ja niin edespäin. Höpö. Aivan uskomatonta. Sen takia Caster Semenya sitten ei ole kisoissa. Joo, tai Bona. Nuori juoksijatar pakotetaan juoksemaan 200. No ehkä hän olisi muutenkin juossut 200 ja 400 tuplannut siis. Mutta ei saa juosta luonnollisten testosteroniarvojen takia. Come on! Kitketään sitä dopingia pois, mutta jos joku on luonnollisesti saanut vähän lahjoja enemmän kuin toinen geneettisessä muodossa, niin annetaan ihmisten kilpailla. Ja nyt ei tule edes menemään tähän transurheiluun. Siitä ehkä myöhemmin lisää, mutta mut hei, come on, jos joku on luonnollisesti jollakin tavalla saanut, kuka uskoo sitten jumalata lahjan tai kuka sitten uskoo, että on saanut geneettisesti vaan tietynlaisen lahjan ja perimän, niin hei, annetaan, että ihmisten kilpailla. Se on mun mielipide. Mitä mieltä sä oot siitä?
All right. Enää yksi juttu. Sitten päästän teidät miettimään muita asioita ja keskustelemaan näistä aiheista tietenkin. Yksi sääntö pitäisi muuttaa ilman muuta. En ole tätä itse ajatellut aikaisemmin sen kummemmin, mutta nyt kun se tapahtuu arvokisoissa, eli kullan jakaminen. Kaikki tietää, mistä tapauksesta nyt puhutaan, eli ei siitä sen enempää. Mutta jos kultamitalisuorituksen tilanne on ihan tasan, niin kuin vaikka korkeushypyssä tai seiväshypyssä tai keihäänheitossa tai missä tahansa laissa, niin hei, ei mitään sääntöjä mistään jump-offista tai throw-offista, okei, semmoista ei olekaan, mutta ei ainakaan ruveta kuvittelemaan, semmoista tehtäisiin, vaan se on sitten jako. Jos muitakin mitaleita jaetaan, miksei kultamitalia voi jakaa? Mun mielestä roskakorin semmonen sääntö. Siis muutetaan sääntö ja kilpaillaan jatkossa niin, että jos tulee tasapeli, niin se on tasapeli. Ja tähän vielä semmonen ihan pieni juttu. Voisi myös tavallaan miettiä sitä, onko järkeä ottaa tuhannesosat käyttöön pikajuoksuissa ja kestävyysjuoksuissa. Vai pitäisikö olla vain sadasosat, ja jos ei eroa tuu, niin eroa ei tuu? Se on hyvä kysymys, keskustellaanpa tästäkin. Hei! Hashtag OG Studiot kuittaa, kiittää. Aika monta videoa tullut, kiitoksia kaikille katselukerroista, kiitoksia jaoista, kiitoksia keskustelusta, mitä tässä on syntynyt. Tämmöiset erikoistudiot tulee jatkumaan ensi vuonna, tosiaan supervuosi, EM-kisat, MM-kisat. Tullaan tekemään näitä lisää, tullaan kehittämään. Ja tullaan tekemään niihin myös livevetoja, mutta siitä lisää. Kiitoksia ja eteenpäin.